Runko olen taivuttanut tuolla takana jo vähän alas ja silti koppa tuntuu edelleen sukeltavan. Tuosta näkee ehkä, että sivuvaunu näyttää olevan todella tiukasti kääntynyt kohti moottoripyörää, että olisi tiukka aurauskulma, mutta lankulle mitattuna se on joku pari sentti, joka luultavasti tarkoittaa sitä, että toi sivuvaunun swingi tai akseli ei ole suora, eli pyörä ei ole samassa suunnassa kuin toi runko. Siitä kun katsot täältä, niin se näkee vielä selvemmin, että vaunu kääntyi kohti pyörää. Kääntyykö se täältä siitä pois? Ehkä ei. Yläreuna kuitenkin ihan selvästi on oikealla liian korkealla. Niin on muuten alareunakin. Ja aivan liikaa näkee tuossa rakoja. Ja sitten kun menee katsomaan täältä, niin se vaunun varsinainen istuinosa lattia on aika jees rungon kanssa. Että se koko ajan justiin se rungon päällä, mutta voi pojat tämä takkakoppa, se on joka suunta vino. Ja se näkee. Mä luulen, että se istuisi paremmin, jos se vähän lasketais alas. Ja sitten voisi tietysti katsoa, että mikä tämä pyörää, swingi ja muut niin tekis. En tiedä mitä siellä tekis, mutta jotain. Siellä on säätämistä ja ehkä se koko vaunun kori pitää yrittää vähän kääntää jossain kohtaa. Niin, siinä suunnilleen ne jutut. Ehkä se korjaantuisi myös, jos vaan ne kiinnikeet siinä, millä se kori takana makaa. Jos niitä vähän epäsymmetrisesti muuttaa, niin tämä puolin alakiinnike tuossa tekisi vähän lyhyemmäksi, sentin lyhyemmäksi kuin toisella puolelle, niin silloin se alkaa siinä itsestään, että se makaa. Ehkä ei. Kuka tiedä? Muutakin tuntuu, että se on verrattuna Motskariin itse niin vähän turha korkea tuolla takana. Mutta tosiaan tässä on toi runko jo pitkälti säädetty niin kuin alaspäin. Tuossa on jo aika paljon kierrettäkin ulkona. Toikin oli alun perin ihan vaakaa ja nyt toi on ihan selvästi alhaalta tulossa se putki. Niin, saas nyt nähdä, että kuinka tämä nyt parhaiten tekisi. Ehkä mä vois täällä hallillakin vielä laita passi päällä ja tarkistaa.